Vapaa-aikanani. Vapaa-ajallani pidän monenlaisista asioista. Pidän jännittävien kirjojen lukemisesta tai musiikin kuuntelemisesta rentoutuakseni. Joskus käyn kävelyllä, erityisesti kun sää on hyvä. Pidän myös urheilusta, joten pelaan usein jalkapalloa ystävieni kanssa. Illalla katson mielelläni elokuvia tai sarjoja, koska se on hauskaa. Pidän myös uusien reseptien kokeilemisesta keittiössä. Vapaa-aika on minulle tärkeää, koska saan uutta energiaa. Joskus vierailen perheeni luona ja juon kahvia heidän kanssaan. Se on mukavaa ja tekee minut iloiseksi. Pidän myös piirtämisestä tai pienten tarinoiden kirjoittamisesta. Se auttaa minua rentoutumaan täysin.